katsot Meijun neuleet podcastia tai Meiju Nits podcastia. Mä varmaan puhun suomeksi Meiju Nitsistä kuin Meijun neulomisesta. Joo, tervetuloa. Nyt on kello alkaa olla. Mä pälätin tuossa äsken tuon englanninkielisen jakson ja kello on nyt 3:30. Nyt alkaa olla jo tosi pimeätä ulkona. Tänään oli ihana päivä, aamulla paistoi aurinko ja me lähdettiin perheen kanssa ulkoilemaan. Käytiin kävelyllä tuolla meren rannassa ja kaikki meni hyvin siihen asti, kunnes keskimmäinen plumasi sillä, että sen kenkä meni täyteen vettä. Siellä oli niin märkää, hän ei niinku pudonnut mereen vaan ojaan oikeastaan tai semmoiseen lätäkköön. Joten meidän ulkoilu jäi vähän lyhyeksi, koska ei sitä sitten kenkämärkänä tullut kävelystä mitään. Mutta olipa ihanaa käydä ulkona. Nyt jotenkin on semmoinen, että kun edetään marraskuuta ja on pimeätä ja kylmää ja märkää ja pimeätä ja niin kuin jossain Mordorissa asuisi, niin heti kun paistaa aurinko, niin on pakko mennä ulos. Tässä jaksossa ajattelin puhua vähän lisää tästä mun yhteisneulonnasta, joka on siis tää In Between Creams -yhteisneulonta. Puhun vähän tän pitsineuleen niin kun pidentämisestä ja lyhentämisestä. Ja sen lisäksi sitten puhun vielä, selitän sen vähän tarkemmin kuin tuossa mun Instagram-videossa, minkä mä tein viime perjantaina. Ja sitten mä puhun vähän mun neulesuunnitelmista, joita näkyy täällä. Sitten näytän muutaman keskeneräisen työn myös. Ja mulla on yksi sukka tässä. Puhun siitä toisesta sukasta kohta vähän lisää, joka on nyt puikoilla. Mutta ihan aluksi tosiaan tästä yhteisneulonnasta, että jos haluat vielä hypätä mukaan yhteisneulontaan, niin voit hypätä mukaan. Mä hostaan sitä oikeastaan tuolla Instagramin puolella enimmäkseen ja sitten Meiju Nits Ravelry-ryhmässä. Eli siellä voit tulla myös mukaan. Ja anteeksi, täytyy ottaa vähän kahvia, mun kurkku jotenkin on karhea tänään. Niin aloittamisella ei ole mitään aikataulua, että oikeastaan sen yhteisneulominen on jo alkanut ja loppuu tammikuussa. Kaikille, jotka on julkaissut In Between Dreams Skull hashtagillä Instagramissa kuvan, niin osallistuu arvontaan. Mulla on ohjepalkintoja ja sitten mulla on myös lankaa. Lankaa arvon myös. Ravelryn puolella sama juttu, eli julkaise kuva tammikuun loppuun mennessä, niin sitten saat tai osallistut arvontaan, eli lankaa tai ohjeita on arvottavana. Ja tosiaan mä viime perjantaina Instagramissa, Instagram Livessä selitin, että miten tätä pitsikuviota voi niin kuin modifioida lyhyemmäksi tai pitemmäksi, jos haluaa tehdä siis käyttää esimerkiksi DK-lankaa, jolloin toi neuletiheys, siis kerrostiheys saattaa aiheuttaa sen, että tästä tulee niin kuin liian pitkä tästä pitsikuviosta, että miten sitä voi lyhentää, tai sitten niin kun, jos haluaa tehdä fingerin paksusella langalla tämän, niin miten sitä voi sitten pidentää tätä pitsikuviota. Ja selitin sitä siellä, ja tässä videossa nyt ajattelin, että editoin tähän, kuvasin jo aamulla semmoisen pätkän, missä selitän vähän vielä yksityiskohtaisemmin ja tarkemmin, kun siellä Instagramissa tein sen, että miten sitä voi lyhentää, ja mä leikkaan sen pätkän tähän väliin ja sen jälkeen sitten puhutaan noista mun tulevista neulesuunnitelmista ja näytän niitä keskeneräisiä töitä. Eli tähän nyt väliin se pätkä. No niin, eli
Jos käytät esimerkiksi tähän ohjeeseen, tähän In Between Dreams-ohjeeseen paksumpaa lankaa, käytät vaikka DK-paksusta lankaa, niin huomaat, että koska silloin toi kerrostiheys sulla kasvaa ikään kuin suuremmaksi, tai no, on niin kuin pienempi, siinä on vähemmän kerroksia, vähemmällä kerroksilla saat pidemmän matkan neulottua, niin haluat ehkä sitten jättää muutaman kerroksen neulomatta sieltä keskeltä, jotta se pitsiosuus siitä paidasta ei kasvaisi liian suureksi. Ja mä ehdotankin, että silloin voit muutaman kerroksen jättää neulomatta sieltä keskeltä. Ja jos teet niin, niin huomioi, että kun tämä mallineule kasvaa näiden langankiertojen avulla, niin jos jätät esimerkiksi neulomatta tuommoisesta langankierron alusta tuonne asti, niin silloin sulla jää ikään kuin 4 langankiertoa täältä tekemättä, jolloin kun jatkat taas tekemistä, niin sun täytyy tehdä ekstra langankierrot siellä seuraavalla ikään kuin rivillä, mistä jatkat, jos ikään kuin hyppäät tältä riviltä suoraan tänne. Ja sillä ikään kuin saat tämän saman silmukkamäärän pysymään, minkä tämä pitsimallikerta vaatii tässä leveydessä. Toisessa tapauksessa saatat käyttää esimerkiksi sitten fingerin paksusta lankaa, eli ohuempaa lankaa, jolloin haluat ehkä pidentää tätä pitsin pituutta. Ja jos teet niin, niin se voi tehdä kahdella tapaa. Ikään kuin tuosta langankierron alusta, tämmöisen ikään kuin osuuden alusta, seuraavan osuuden alkuun, tai sitten esimerkiksi tästä kohtaa, tonne. Ja jos aloitat sen täältä, osuuden alusta, niin huomioi, että toisella kerralla, koska olet aloittanut nyt tämmöisen langankierron kohdalta, joka lisää sitä silmukkamäärää, niin toisella kerralla, jos jatkat sen toisen toiston myös täältä, niin tee ylimääräiset tämmöiset kavennukset sinne. Niin sulla on sitten sama silmukkamäärä, kun aloitat taas jatkat täältä. Toki voit sitten aloittaa ikään kuin yhden kerroksen niin kuin korkeampaa, jolloin tätä ylimääräistä lisäystä ei siihen seuraavaan toistoon tuu. Se pidentää ikään kuin tätä mallikertaa. Ja jos joko pidennät tai lyhennät sitä mallikertaa, niin kannattaa mitata, että paljon sulla on mittaa tullut näistä kerroksista tai sitä ennen, jolloin sä pystyt arvioimaan, että paljon se sun haluama lisäys tuottaa lisää kerroksia. Ja samalla tavalla siinä toisessa tapauksessa, eli tässä, jos haluat lyhentää sitä mallikertaa, niin tässä kannattaa sitten laskea myös, että paljon sulla on kerroksia tässä ja paljon monta ikään kuin kerrosta olet lyhentämässä, että monta kerrosta siitä pituudesta putoaa pois ja monta kerrosta ikään kuin vielä neulot, että mikä se koko pitsin pituus olisi. Näin sitä pitsimallia voi tässä In Between Dreams -neuleessa muokata. Siinä alussahan on semmoinen lehtikuvio tässä, ja täällä sitten lopussa semmoinen kukkakuvio. Niin niiden kohdalla tätä ei kannata tehdä, vaan siellä jossain keskellä. Ja toki sitten, jos haluat soveltaa tätä johonkin muuhun, niin kannattaa huomioida sen, miten se pitsi ikään kuin kulkee, että missä kohdassa se on parasta tehdä. No niin, nyt on pätkä katsottu, ja tästä otin vähän juoda kahvia, niin nyt alkaa toi valo muuten loppua multa tästä ihan selkeästi tästä mun kuvaustudiosta. Niin, siis mulla on nyt keskeneräisiä töitä oikeastaan vaan 2 tällä hetkellä, mikä on ihme juttu. Suunnitelmia on paljon, mutta vähemmän olen nyt ehtinyt tekemään töitä, koska päivätöissä on ollut niin kiireistä, että iltaisin on ollut sitten niin väsynyt, plus että iltaisin on mennyt vähän
niin kuin yli, ei nyt ylitöiksi, mutta siis on joutunut tekemään pidempää päivää sillä tavalla, että en ole sitten jaksanut muuta kuin vaan vähän miettiä asioita, enkä ole saanut aikaiseksi kauheastikaan. Niin tota, mutta sukan olen neulonut. Ja tota, tää on nyt tämmönen mallitilkkusukka oikeastaan, koska mä en nyt sitten loppujen lopuksi ole tyytyväinen siihen, että tästä kantapalasta, mihin mä jatkoin tuota palmikkokuviota, siitä tuli ensinnäkin liian pitkä, niin että se aiheuttaa sen, että täällä kantapäässä on niinku liikaa tavaraa, se lörpöttää. Plus, että olisi pitänyt vahvennettua neuletta tänne, tehdä tänne, koska se nyt se ei toimi niinku tän. Se niinku lörpöttää sillä, että sit olisi saanut sillä vahvennetulla neuloilla niinku vähän lyhyemmän. Plus sitten mä en tykkää, miten toi palmikko jatkuu tuolta tonne. Mä halusin vaihtaa sen niin, että se kiertyy tonne. Niin kuin ikään kuin tässä pääkuviossa. Ja nyt mä oon sitten piirtänyt uudestaan sen, ja piirsinkin uudestaan tämän kantatilkun kuvion ja sitten tämän vaihtumiskohdan ja tämän, itse asiassa tämän, niin kuin tämän edessä olevan palmikkokuvion. Ja tämä palmikkokuvio on oikeastaan tota, niin mun kielapipossa mä oon käyttänyt samaa palmikkokuviota, ja Berlin Softissa on tämä vähän niin kuin modifioituna siitä kielapiposta. Ja tota, tähän nyt piti kans vähän sitten modifioida sitä palmikkokuviota, koska se ei ihan tässä nyt toimi, niin nyt mä oon sitten uudestaan piirtänyt tän ikään kuin tän jalkapöydän palmikkokuvion, kun se ei nyt ihan näytä siltä kuin mä haluan. Ja nyt mulla on sitten toinen sukkapuikko siinä vaiheessa, että mä oon tehnyt tän kantapalan jo. Kantapalan. Kantatilkun. Mikä? Kantapää. Kantapään pois. No oli mikä oli. Kantapään. Ja tänne mä tein nyt sitten vahvennettua neuletta tänne alle, ja sitten se palmikkokuvio jatkuu kuitenkin tohon, mutta se on vähän nyt erilainen kuin tuossa äskeisessä sukassa oli. Ja sitten tuossa toi vaihtumiskohta on nyt sitten sillä tavalla, se menee paremmin tonne. Tossa se jatkuu niin kuin oikeaan suuntaan, mihin sen kuuluu sen palmikon, ja sitten tossa mä oon nyt sitten tohon jalkapöytään vähän eri tavalla piirtänyt sitä, että tästä toivottavasti nyt tulee sukka, hyvä sukka, ja toivottavasti mun lanka riittää nyt kahteen sukkaan vielä, ja jos ei riitä, niin mä rupean purkamaan tätä, mutta vähän nyt sitten mietin, että mihin kuulkaa tämmösen yhden sukan sitten, kun mulle tulee kolme sukkaa. Niin johonkin hyväntekeväisyyteen ehkä lahjoitan sen. Voi kuulkaa, nyt näkyy hienosti tuolta, näkyy tuota kuu, puolikuu, ihan siis tarkalleen puolikuu näkyy tuolla matalalla. Niin tuota, sellaista sukkaa nyt pukkaa. Ja mulla on pari sukkakerää tuolla mun varastossa. Itse asiassa mä ostin ne tuolta. Mä voisin nekin tässä nyt näyttää vielä. Vai onko mä näyttänyt nämä? Mä oon ehkä näyttänytkin nämä aikaisemmin, mutta Olan sukkalankaa, Merino sukkalankaa. Tästä tulee joskus uusi sukka. Ja sitten mulla oli tämmönen Louhuttaren luolan Väinämöiskerä, minkä mä Snurresta hain. Nämä on siis kaikki nyt Snurresta ostettuja lankoja nämä. Siellä kävin yksi päivä hakemassa inspiraatiota. Oon nyt pari kertaa käynyt, kun aina lankavarastoa pitää kartuttaa. No sitten tässä on mulla toinen keskeneräinen työ. Tadaa! Siitä tulee jättimäinen oversized palmikkoneule. Nyt alkaa muuten värit kadota, koska pimeys laskeutuu ulkona ja aurinko laskee ja kohta tulee pimeää, niin värit näkyy semmosena harmaampina. Ei näy läheskään niin hyvin, mitä ne nyt vois olla, mutta tästä tulee tota niin jättimäinen palmikkopaita. Tai, no ei nyt ihan jättimäinen, mutta vähän semmonen oversized feelingillä se palmikkopaita. Ja tota, mulla on toinen hiha silleen ehkä lopussa kohta, ja pituutta tälle tulee vielä paljon, koska mä aion nyt tehdä vähän normaalia pitemmän. Tää lanka, mikä mulla tässä on, on Onion Knit Mohair and Wool. Tää on lankamaailmasta hankittua lankaa.
kävin sieltä ostamassa yksi päivä. Ja tota, en ole aikaisemmin tehnyt tällä, mutta ajattelin, että nyt kun tämä oli taas muuten ystävän keksintö, että nyt sun pitää suunnitella meiju tämmönen, että tuota, suunnittelepa ja minäpä sitten aloin suunnitella, langan menekin nyt vähän ihmetyttää, että mulla on ehkä liikaa lankaa, koska toi on tosi riittoiselta nyt vaikuttaa toi lanka, että mä en ehkä tarvii kaikkia keriä, jotka mulla on, mutta katsotaan paljonko niitä menee, niin sitten mä siitä sitten pystyn vähän miettimään mitä seuraavaksi. Mut nyt mä voisin puhua näistä ennen kuin tulee aivan pimeä, mä oon pitänyt mun Reykjavik Soft neuletta, joka on siis islantilaistyylinen neule ja tosta ihan aidosta Istex Letlopista eli islantilaislampaan villasta neulottu. Mulla on täällä uusia Letlopi-suunnitelmia. Tässä on nyt, että nää on Letlopia. Ja näistä tulee sitten paita jossain vaiheessa. Mulla on päävärinä tää tämmönen turkoosin sininen ja sitten nää tulee sinne kontrastiväriksi toi tommonen kuparin oranssi ja valkoinen. Mutta sitten menin ja ostin myös Alafoslopia, koska nyt mä oon pitänyt sitä mun Reykjavik softia ihan hirveästi. Se on aivan ihanan lämmin. Ja varsinkin kun mä käyn nyt aika paljon Pokemon kävelyillä lasten kanssa, ne haluu vieläkin pelata Pokemonia, vaikka sormet jäätyy. Mä tein heille kyllä Pokemon lapasia, semmosia missä on reijät etusormen ja peukalon kohdalla. Niin he haluavat vielä käydä siellä pokettamassa. Ja sitten kun se kävely on semmoista matelua heidän kanssaan, että he kävelee niin hitaasti, että mulle tulee kylmä. Mutta eipä tule kylmä, kun laittaa Reykjavik Softin päälle, että se kyllä tarkenee. Mutta sitten mä ajattelin, että nyt kun nämä ilmat tästä kuitenkin vielä kylmenee, niin Alafoslopi, joka on paksumpaa vähän lankaa kuin toi Letlopi, niin suunnittelen nyt näille sitten neuleen. Ja siitä mulla on jo ajatus ihan mielessä. Tai se kuvio on niin kuin mielessä, mutta mun täytyy vielä piirtää se paperille ja kokeilla, että toimiiko se sitten niin kuin mä oon ajatellut. Mutta mulla on niin kuin päävärinä tämä ja sitten nämä on kontrastiväreinä. Eli tämä on tämmöinen harmaan sininen. Se varmaan aika lailla on nyt oikein värinen tuossa kuvassa kuin nämä muut. Niin näitä sitten alan työstämään seuraavaksi. Ja usein mulla on semmoinen tapa, että kun mulla on joku tommonen isompi neule kesken, niin kuin nyt toi mohair palmikkopaita, niin sitten mä siinä vaiheessa jo alan niin kuin miettimään sitä seuraavaa ja piirtämään sitä seuraavan kuvaa, koska sitten ja otan sen niin kuin puikoille niin, että mulla on sitten aina niinä hetkinä, kun on enemmän aikaa neuloa, niin mulla on siis todellakin jotain neulottavaa, se on niinku se mun prosessi. Ja mulla on edelleen muuten se video, missä mä yritän selittää sitä mun neuletyön prosessia, niin se on edelleen kesken, mutta ehkä se joskus valmistuu. Mut kiitos kun katsoit. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Tähän loppuun mä laitan vielä pienen klipin meidän tän aamun retkestä merenrantaan. Nähdään seuraavalla kerralla. Moi moi!